Hyvät matkustajat, tervetuloa Helsinkiin. Pyydämme teitä istumaan edelleen turvavyöt kiinnitettyinä ja pitämään käytävän vapaana, kunnes kone on pysähtynyt kokonaan ja turvavyön merkkivalo on sammutettu. Avatkaa varovasti yläpuolellanne olevat käsimatkatavaroiden säilytystilat ja varmistakaa, että kaikki henkilökohtaiset tavaranne tulevat mukaan. Samalla muistutamme, että tupakointi on kielletty. Miehistö toivoo teidän viihtyneen lennolla ja kiittää, että valintanne oli Norwegian. Toivottavasti tapaamme pian uudelleen. Kiitos ja oikein mukavaa viikonloppua. Ladies and gentlemen, welcome to Helsinki. Please remain seated, keep your seatbelt fastened, and be all free from all hand luggage until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. Be careful when opening the overhead lockers, as items may have moved during the flight. And please remember to bring all your personal belongings. We would like to remind you that smoking is not permitted. We thank you for flying Norwegian and look forward to seeing you soon on board again. Thank you and have a nice weekend.